jouduin sitten ammattilaisten eteen arvosteltavaksi, kun muistan ikuisesti sen, kun miksauspöydän edessä on Rautiaisen Tommi, Nykäsen Anssi ja sitten oli vielä kolmas Miri Miettinen oli siinä kaikki kädet puuskassa ja yhdelläkään ei ilmäkkään värähtänyt koko klinikan aikana, niin mä ajattelin, että nyt kyllä meni varmaan aika huonosti. Eli nämä on aina tosi jännittäviä tilanteita, koska tavallaan rumpalihan on kuitenkin lavalla aina siellä takaosassa, että ketään ei edes kiinnosta, mitä se näyttää tai minkälaiset housut sillä on päällä. Että tavallaan rumpali on vähän niin kuin tavallaan se taustahahmo pitää sen bändin tosiaan niin kuin kasassa rytmisesti. Ja sitten kun se tulee tavallaan tälleen vähän niin kuin lavan eteen yksin, niin se on tosi mielenkiintoista, koska tavallaan pystyy puhumaan semmoisista asioista, mitä taas monta kertaa keikalla ei tule sitten niin kuin selväksi. Eli tosiaan on Vaasasta kotoisin ja siellä on asunut koko elämäni ja soittanut sitten erilaisissa bändeissä ihan 90-luvun alusta asti oikeastaan niin lähin oikeastaan tuolla death metalilla vähän niin kuin liikenteeseen, että Vomiturition ja Cartilage ja sitten tuli Rotten Sound tuli vuonna 1992 ja siinä oli 12 vuotta bändissä mukana ja sitten siinä välissä oli kaikenlaista Enokia, Crescenttia ja muuta kaikenlaista Wingsia ja niin edespäin. Mutta oikeastaan tämän päivän klinikan anti aika pitkälle käsittelee niin kuin monipuolisuutta, koska mä oon itse aina yrittänyt siihen pyrkiä, että kaikki musiikki, mitä rumpali soittaa, koska rummut on kuitenkin enemmän rytmisoitin, niin kaikki pitäisi periaatteessa pystyä tekemään, että ottaa ne asiat sillä tavalla perustasolla haltuun, että pystyy hallitsemaan sitten niin kuin flumpat ja valssit ja sitten vähän kaikenlaista muuta siinä ympärillä. Onhan se blast beattikin aika nopeeta humppaa, pitää vaan oikealla kerralla vähän fuskata sinne loppuvaiheessa. Mutta mä teen sillä tavalla, että mä soittelen teille pikkusen nyt näitä rumpuja ja tietenkin suuri kiitos Kartsalle Backline Rentalista, että saatiin taas Spearin rummut lainaan ja omat pellit otin mukaan ja pedalit on myös Kartsalta ja on mulla oma kapulakin. Mutta kuulette vähän, mitä nämä rummut kuulostaa. Sitten mulla on kaikenlaisia biisejä tossa, mitä mä ajattelin teille soitella vähän erilaisia tyylijuttuja. Ja jos teillä tulee jotain kysyttävää, niin ihan vapaasti saatte kysyä. Toivottavasti kaikilla on korvatulpat päässä, niin vähän jotain. Ei lähde järki. Mä yritän olla ilman, koska muuten mä soitan liian lujaa, mutta mä soitan varmaan muutenkin liian lujaa. Mut kiitoksia. Tästä se nöyrytys lähtee. Thank you.